sulla on siellä sormus, eikö totta? Joo. Kyllä. Onko tämä arvokas sormus? Joo. Joo. Elikkä, lukeeko täällä jotakin sisällä? Joo. Lukee, otapa. Made in China. Siis on arvokas, joo. Hei, huomaisitko, jos tämä sormus vaihtuisi tai jotakin? Kyllä. Huomaisit? Joo. Aha, joo. No kokeillaan silti tähän sun kanssa. Laitetaan tuo sormus hetkeksi aikaa tuonne pöydälle ja otetaanpa täältä vähän välineistöä. Mulla on täällä, mulla on täällä sitruuna, tuosta noin, ja sitten näkymättömyyspussi. Eli kaikki mitä laitetaan tänne pussiin, niin muuttuu näkymättömäksi. Katsotaanpa tälle. Otan tämä sormus täältä ja asetetaan se vaan tänne pussiin. Ja katsoppa, pidäpä tuolta sormusta nyt, siitä narusta. Ja nyt tosiaan katsotaan, otetaan täältä vähän lisää välineistöä. Mulla on täällä vasara ja sitten tämmönen leikkuulauta, nappapussi. Näin, ja nyt vaan naputellaan. Näin. Ja saadaan sormus sitten tasoiteltua. Otapa tuosta tuo pussi. No niin, hyvä. Ja nyt tosiaan, laitaanpa tuo vasara tuonne. Kokeilepa, kuuluuko sitä pussista mitään semmoista helinää. No katso pussi, mitä siellä näkyy? Jotakin murusia. Aha. Ei mitään hätää. Katoppa, laitapa niitä murusia tähän leikkuulauvalle. Siihen niin. Oho, mitä ne on? Luultavasti pähkinänmurusia. Siis pähkinänmurusia, otapa. Hetkinen. Hei, katoppa, onko pussissa sormusta? Kokeile käsin, että siellä ei ole yhtään sormusta. Ei ole sormusta. Ja katsokaa, mulla ei ole käsissä, ei ole sormusta. Ja mä otan pikkusen näitä pähkinänmurusia tästä ja ripottelen tonne pussiin. Makkarabox. Ja sormus on ilmestynyt pussiin. Katsokaa. On täältä näin. Oho. Ei se aina näköjään toimi. No ei mitään hätää, mutta hei, laitetaan nuo vaan tonne pois.